Joo, tuli teille tappio tänään, että miltä se nyt tuntuu? No, totta kai pettynyt tulokseen ja lähdettiin sillä mielellä tänään pelaamaan, että jotain kotiin vietävää. Eilen maalin tappio Vaasassa ja tänään sitten vähän selvemmin, niin totta kai pettynyt tulokseen, mutta viimeinen kaksi erää niin on tosi tyytyväinen meidän taistelun ilmeiseen esitykseen. Paljon jäi myös hyviä asioita mukaan. Näkyykö sun mielestä se eilisen ottelu teidän pelissä? No ei näkynyt. Mun mielestä meidän peli parani tuossa varsinkin toinen erää. 15 minuuttia pelattiin tosi hyvin. Vähän jännitettiin toi alku. Tuossa oli paljon jengiä ja tietyllä tavalla nimimiehiä kaverilla, niin ehkä meidän nuoret pojat oli vähän jäässä tuon alun, mutta sen jälkeen erittäin hyvin noustit. Ei se millään lailla näkynyt. Te menitte kahdella ketjulla sitten toisella erällä ja kolmannella erällä. Se tehtiin muutos siinä. Haluttiin saa vähän tempoa peliin ja mun mielestä onnistuttiin siinä. Ei saatu ehkä tuloksellisesti niin kuin näkymään, mutta onnistuttiin tiivistää. Ja se oli kolmas erä, nyt sanoin, niin ensimmäinen erä oli huono, että pakko oli jotain tehdä. Nyt mentiin kahteen ja nämä jätket pelasi ja sillä hyvä. Teillä oli vähän ongelmia Porvoossa ennen kauden alkua, että vaihtoi se valmentaja, päävalmentaja 2 viikkoa ennen kauden alkua. Ja miltäs se on vaikuttanut tähän kauteen? No varmaan se on vaikuttanut, me on asia käsitelty ja se ei ole minkäänlainen tekosyy. Ja lähdetty puhtaalta pöydältä liikkeelle ja mä oon tosi tyytyväinen viimeisen 2 viikkoon, että jos tätä tahtia tehdään töitä, niin pisteitä rupeaa ihan varmasti tulemaan. Että Ei se varsinkaan enää mun mielestä vaikuta millään lailla. Että nyt on uusi coach ja uudet kujet ja näillä mennään. Ja teillä on aika nuori joukkue. Onko paljon nuoria tulossa PSSn juniorityöstä? On. Meillä on aivan loistavia ikäluokkia tulossa. Meillä on viime vuoden 95 poikien Suomen mestarin joukkue tuolla. Ja heistä ei vielä tänään ollut kentällä ketään, mutta aivan varmasti nähdään lisää nuoria. Ja rakennetaan tätä 3 vuoden tähtäimellä. Seuraavan tavoite on saa joukkueen liigaan silloin. Ja mä uskon, että nyt jos ollaan kärsivällisiä, annetaan nuorille pojille tilaa ja aikaa, niin se on ihan mahdollinen tavoite. Et on juniorityö hyvässä kunnossa. Nyt pitää saada vain edustusjoukkueen ja vanhimmat juniorit samalle tasolle kuin sen nuoremmissa tehdään. Kiitos. Kiitoksia.